Älä sano ehkä, jos voit sanoa kyllä. Älä sano katsotaan huomenna, jos voit jo tänään sanoa ei. Älä sano lintu kuin lintu. Sano pääskynen tai haukka. Älä sano kukka kuin kukka. Sano keltavuokko, anemone, ranunkuloides ja kissankelpo. Älä sano no olkoon, jos voikkista aletaan keittää heikoille keittoa. Ja kissankelloilla halutaan soittaa muurahaisillekin sapelikouraan. Älä sano samapa tuo silläkin uhalla, että sinut heitetään vailla vettä ja paitaa, pimeään, kylmään. Älä pelkää yksinäisyyttä. Ehkä se on pelkkä tauko ennen loppusoiton pitkää, kiivasta syleilyä. Älä huokaa, jos sinun on huudettava. Älä huuda, jos kuiskauskin rikkoisi kurkiaurat matkalla rinnasta rintaan, särkisi ikuisesti aran astiamme. Älä, älä koskaan suutele otsalle, jos voit suudella suoraan suulle.